Bravida on onnistunut sisäistää semmoisen niin kuin ylläpitokumppanuuden, joka tarkoittaa sitä, että me voidaan aina luottaa siihen, että paloturvahuollot hoidetaan. Ja sitten ehkä niin kuin kaikista tärkein on se, että Bravida on aina saatavilla. Se ei ole mikään kaukainen kumppani, vaan että se on oikeasti läsnä ja yksiköt tietää, että kehen ollaan yhteydessä missäkin tilanteessa. Mun nimi on Matias Kvarnström ja mä toimin Mehiläisen sosiaalipalveluissa kiinteistökehityspäällikkönä. Meidän Mehiläisen sosiaalipalveluihin kuuluu ikääntyneiden, mielenterveys- ja päihdekuntoutujien ja vammaisten asumispalvelut sekä lastensuojeluyksiköt. Bravida vastaa meillä paloturvatuotteiden vuosihuolloista. Näihin kuuluu esimerkiksi paloilmoitusjärjestelmät ja sprinklerijärjestelmät. Tämän lisäksi Bravida toimii meillä asiantuntijaroolissa, mikäli meillä sitten ilmenee niissä järjestelmissä jotain teknisiä puutteita. Meidän ja Bravidan yhteistyö on sujunut ihan superhyvin. Vuosihuollot toimii aika lailla automaattisesti. Huoltoraportit viedään meidän huoltokirjaan. Mikäli tulee sitten määräaikaistarkastuksissa jotain puutteita, niin ne menee suoraan kanssa Bravidan vastuuhenkilöille, jotka ottaa siitä koppia ja kertoo sitten, mitä pitää tehdä missäkin tapauksessa. Olen Tuomas Sarinko ja toimin palvelupäällikkönä Bravidan paloturvaservice-yksikössä ja vastuualueena minulla on paloturvahuoltopalvelut Suomessa. Yhteistyö Mehiläisen kanssa on toiminut erittäin hyvin ja ajan saatossa olemme kehittäneet toimintatapoja, jotka olemme sitten panneet käytäntöön. Ja vuosihuoltojen päätteeksi käymme järjestelmät läpi ja teemme toimenpide-ehdotuksia, joilla voidaan pidentää kiinteistön elinkaarta. Ollaan saatu paljon kiitosta Bravidan toiminnasta, että heidän huoltohenkilöt osaa ottaa huomioon meidän yksikön erityispiirteet. Että sillä on oikeasti väliä, että miten sinne yksikköön tulee ja miten niitä huoltoja sitten sovitaan. Bravidalla ehkä tärkein ominaisuus tälleen oman roolin takaa on se, että osaa myös kriittisesti tarkastella meidän prosesseja, miten me voidaan sitä yhteistyötä syventää, miten sitä voidaan parantaa ja miten tiedonkulkua pystytään oikeasti tuomaan sinne yksikölle asti.